Ostin AWP. Wow. Tunneeko itses voittajaksi? Tunne itseni aika voittajaksi. Sampa! Elää tuu nyt. No vittu! Vittu! Ammuuko? Miksi tuo ampuu tohon vitus? Missi tuo jos? Juho! Miks et voi kattoa ja nyt jossakin se oistunut? Joo varmaan saatte pidettyä. Oh, from tank. Oh, from window one. Yks tulee T-spammi. Kato. Apoittaks tuo sen yhden jos? Mitä? Vittu kun sortista ja kaikki. Good cover. Apsesta tulee Shot. Okay, good. Kitchen. Hei, kato! Peruutetaan, siellä on tulta, voimme kuolla! Se on niin Oi lähellä. jumalauta, se on lämmintä! Saatteko te saatana... Hello! How you doing? Mä menen kattoo tätä ovea. Hei me kyllä. Koputetaan siinä. Ei vastannut kukaan. Ei otetas T-spammista vissiin tulee jätkä. Vittu ne saa paskaa halvauks. Sitten tulee muuten jätkä. Se meni varmaan tonne meille. Niin meni. Annoin muuten AK sitten. Mitä? Annoin sille AK:n. Ihan samaa mä nostan armorat. Nostat. Aha. Kyllä, tää on vikarundi. Jätkä menee ostaan ne. Käsker tässä oli full bindsain aika helposti. Menee! Vittu kun te ei oo ketään ampua. Piu! Tampa! Mulla pitäisi olla se aviikka, että mä osun. Haluaisitko sinä rahoittaa minulle skinin aviikkaan? En. Meidän pitää tehdä kunnolla videoita, että mä saan aviikkaskinin ja puukon. Come on, chop. Taisit sä voit vaan myydä itse osta puko. Juho, please, en tiedä mitä sä oot tehnyt sun vittu puukoiteen, mutta... Itse asiassa ostin irtoverta, kun se lopetti. Mä ostin 20 eurolla puukon sitä. Ja se oli sysää eteenpäin. Jumalauta, täällä tulee fläsyä enemmän. Enpäs meekään tonne. I coming. Hyvä tuo oma vai? Sopii. Secret. Mitä vituu siikki? Mä muuten just tajusin, että mun perse raapii tohon seinään ja vittu kuuluu. Tule. Niin kuuluu hirveä tommonen. Hei mä oon niissä spawnissa, miltä nyt tuntuu? Tunnen itseni voittaa. Good. Saa ne kysyä mitä aktuaalista vittua tuo oli.